Eri tutkimusaloilla on omia käytäntöjään siihen, millä tavalla tutkimustietoa kuvaillaan. Ja niilläkin aloilla, joissa niitä käytäntöjä vielä ei ole, ne ovat syntymässä. Tärkeää olisi muistaa, että tutkimuksen metatiedon tuottaminen jälkikäteen tulee olemaan hankalaa ja raskasta. Eli se metatiedon tuottamisen pitäisi olla mukana siinä tutkimusdatan hallinnassa ja sen hallinnan suunnittelussa ihan alusta alkaen. Ja toinen asia on, että kirjastot on perinteisesti tehneet hyvin paljon metatietotyötä julkaisujen suhteen. Ainakin tällä hetkellä datan suhteen tilanne on kuitenkin se, että tarvitaan tutkijoita ja tutkimusryhmiä mukaan siihen työhön, koska ulkopuolisen toimijan on hyvin vaikea ymmärtää ja kuvailla tutkimusdataa samalla tavalla kuin julkaisuja. Eli tämä tulee olemaan olennainen, ehkä pieni, mutta tärkeä osa tutkijoiden ja tutkimusryhmien työtä.